Ei jätty kaikki pysty syömään mitenkään. Ei tunnu missään. Mä voin sanoa, että kohta tuntuu. Nyt alkaa. Tulee hiuka. Vesi maistuu, hei. Onneks on maitoa ja... Oho! Ei. Ei kyllä. Tervetuloa tänne puumailojen aikakaudelle. Paikkana ravintola Hook. Tampere, Manse, vieraana elävä legenda, maailmanmestari, tapparaikoni Janne Ojanen. Morjes, morjes. Olisiko pitänyt sanoa Janne O.J. Ojanen? Juti olisi sillain sanonut. Okei, asia selvä. Käydään käsiksi, lähdetään meneen klassiseen tyyliin miedoimosta vahvimpaan. Tässä on meillä mediumia korissa. Janne, sä oot tietysti legenda, joka ei niin paljon esittelyitä kaipaa, mutta se on jännä toi ajan kulu, miten nopeasti se menee. Siitkin on 10 vuotta, kun teikäläinen löi Bauerit naulaa niin sanotusti. Joo, 10,5 vuotta. Joo. Miten aika on mennyt sen jälkeen ja mitä miehelle kuuluu nykyään? Nopeita on mennyt aika ja että heti sinä uran jälkeen valmensin Tapparassa apuvalmentajana 1 vuoden. Ja sitten mulla on semmoinen liikelahjafirma JMC, mitä on pyörittänyt koko ajan jo peliaikanakin. 4 vuotta kerkisin sitä tekemään, niin kuin aloittelee. Ja siinä niin kuin päivätyö on sitä, että myydään firmoille vaatteita ja lahjoja sun muita. Asia selvä. Mikä sun suhde on niin kuin peritamperelaisena siipiin? Onko näillä jotain semmoista niin kuin koodistoa, että milloin näitä pitää syödä, että ennen ja jälkeen IPAn Tapparan matsin vai ihan koska vaan lounaaksi vai miten tämä oikein menee? Että? No kyllä mulle tulee ainakin semmoinen himo aina välillä, että nyt pitää saada ja ei se oikein kato aikaa eikä paikkaa, vaan sitten mennään syömään ja yleensä vetää semmoisen nähkyn ja sitten ei vähän aikaan tee mieli, mutta viikon parin päästä taas tekee mieli. Täällä Tampereella vaikuttaa edes toinenkin siipiravintola, mutta se on vähän kuin Voldemort, eli hänestä ei puhuta kerta kaikkea yhtään mitään. Sut varattiin NRIin, NHL:ksi eli NHL:ään samana vuonna, kun meikäläinen on syntynyt, 86. Sulla on joku hassu tarina liittyen tuohon draft-viikonloppuun. Sehän on aina juhannuksena perinteisesti. Että... No joo, oltiin siinä juhannusta viettämässä. Olikohan nyt Pättiniemen leirintäalue vai Taulaniemen leirintäalueella? Nummisen Tepo ja kumppaneiden kanssa. Ja... Joo. En muista, että millä saatiin tieto, että meitä oli varattu siellä kesken juhannuksen vieto. Ei ainakaan kännykällä, mutta kai sieltä joku soitti sitten johonkin puhelinkoppiin tai joku. Joku lähetti Hervannasta savumerkkejä. Se että... voi olla, että näin oli. Okei. Eli se ei ollut siihen maailman aikaan semmoinen 24H4K-lähetys, mikä pyörii? Että... En muista kyllä, millä me saatiin se tieto sitten. Sä pääsit tapaamaan NRissä sun yhden lapsuuden idolin, vaikka ehkä ei ollut liksat samaa tasoa, niin joka poika pääsee enää nykypäivänä tapaamaan Wayne Gretzkyä livenä kaukalossa. No joo, tuli pelattua tietysti häntäkin vastaan siellä jonkin verran. Ja ekan kerran tapasin jo 82 vuonna, kun oli kotikisat ja itse myin Hakametsän jäällä Coca-Colaa siellä lehtereillä. Ja pelin jälkeen sitten Gretzky jakoi nimmareita siellä ja muistan elävästi, kun sain siellä pikkupoikana nimmarin siltä ja se ei edes kattonut. Tai valitettavasti jos säilyn, en tiedä missä on nimmari nyt. Jos mietitään, Janne, sä olit silloin 95, niin kuulut klassiseen ensimmäiseen maailmanmestaruusjengiin. Mutta oliko näin, että oli aika lähellä, että sä oot koskaan päässyt huuhtoon kultaa silloin Klubberissa? No joo, oli täällä Tapparan kanssa loppukausi, niin me pyydettiin Sveitsiin playoffeihin Luganoon ja Lahtisen Tinki oli siellä valmentajana. Ja ensimmäisessä playoff-pelissä siellä niin luistin viilsi tuosta ranteesta. Pari jännettä meni poikki ja valtimohaara ja meinasi ura loppua siihen. Ja kävi hirveä tuuri sieltä tuolle Zürichissä illalla siellä sairaalassa hyvä käsikirurgi, joka teki 3 tuntia hommia ja sai käden laitettua kokoon. Ja joo. Sitten joudui sitä pitää 5-6 viikkoa siinä paketissa lastassa ja kisat lähestyi ja meni aika tiukoille. Että kerkeänkö niin kisoihin vai ei, mutta onneksi Kurre silloin luotti ja sanoit, että kyllä sä kerkiät ja
kerkesin, mutta tosi iso teippaus ja semmoinen tuki oli koko turnamentin, että vähän se haittaisi tuota pelaamista. Mutta. Eikö sulla tyyli edelleen, sä oot aika korkealla tuossa SM-liigan kaikkien aikojen piste rankingissä? Että. Sen muistan, kun se on 799 pistettä. Että niin. Kun kaikki sitä kysyy, että jääkö harmittaa se yksi pistettä ja tuu 800. Niinpä. Mä ajattelin, että olisi pitänyt puhua yksi lisää. Me ollaan nyt syöty 799 siipeä, niin otetaanko vielä yhä tai ainakin? Että? No, kyllä mä ainakin täysyä, mikä mulla on. Ei jää harmittaa. Just näin. Mites toi Suicide? Ootko ikinä uskaltanut katsoa menusta, että semmoistakin on tarjolla? Oon kattonut, mutta en ole kyllä muistaakseni maistanut. Joo. Sehän vastaa väkevyydeltään tämmöistä perus Pispalan porrastreeniä, ettei sen pahempi. Lautta lentää tietysti. Voi perkele. Mites tuossa kulman takanahan valmistuu kovaa vauhtia Suomen tyylikkään uusin monitoimiareena Uros Live kautta Kansiareena, millä nyt halutaankin kutsua, niin mitä ajattelet siitä? Siis tosi hienoa, että Hakamettähän on rakas paikka meikäläisiäkin ja palvellut hienosti kyllä Suomen jääkiekkoa ja tamperelaista jääkiekkoa, mutta aikansa kutakin ja aivan mahtavat sairaat on, varsinkin kun se tulee ihan keskustaan, niin tommonen areena, että se on tosi hienon näköinen jo nyt, kun ajaa Helsingistä moottoritietä, niin siellä just näin. Näyttää isolta melkein New Yorkilta jo kohta, kun isoja taloja tulee siihen ja halli siinä. Haista nyt ainakin, että miltä tuoksuu. Niin. Tuoksuu on hyvä. Tuoksuu on hyvä. Maku on vielä parempi. Ja mehän sovittiin, että Janne, sä ostat Ilveksen kausikortin ja vedet IPAn paita päällä, eli toi korja on tyhjä. Että. Joo, niinpä. No, Tillulle terveisiä. Kaikki lähtee dipin kautta aina. Niin. Siinä tulee pieni jälkipotku. Tulet huomaamaan. Rupeeko tässä menee se nautinnoin ja tuskan raja niinkö? Se on nyt ylitetty. Tää rupee menee mulle vähän överiksi. Tehdään sitten kakkoskauden kuvaukset siellä Buffalossa pelipaikoilla, niin katsotaan miten överiksi homma lähtee. Mutta tältä erää kiitos paljon Janne, että pääsit tänne meidän vieraaksi ja me jäädään tänne kaatamaan maitoa. Yes, kiitos.